Tänään on avajaispäivä ja kiire ja stressi heti aamusta. Siis periaatteessa ainut stressi on, että mä ehdin vähän laittaa itseni valmiiksi, koska sitten mulla on kuitenkin junamatkaa ainakin 3 tuntia. Ja ette voi arvata, mitä mulla kävi, koska mulla meni myös mun kihari rikki, mut mä oon niin iloinen, että mä sain edes jotain kiharaa aikaiseksi. Ja kunnia ja ilo saada juontaa toi tapahtuma, mikä hiukan jännittää. Ja mulla on kanssa tulossa semmonen puhe. Se puhe tulee olemaan tosi tärkeästä aiheesta ja mä oon valmistellut sitä aika kauankin. Mun päivän asua ja meikkiä inspiroi minä itse ja mun taide. Tosi oma hyväistä, mutta kyllä. Mä ajattelin, että miten hauskaa, kun mulla on ollut siis sen toinen ryhmänäyttely ja tää galleriavaltaus joku 2 vuotta sitten. Tässä on kuva ja mullahan on siis valkoiset bootsit. Mulla on erässä nyt kiva vihreä blazeri. Mä ajattelin, että mä uudelleen luon tän mun lookin. Tässä meikissä mulla on suunnitelmissa tehdä siniset luomet. Ja sit taas inspiroituu siitä mun taulusta. En mä toivo, että mä tuun joskus mainostaan tätä, mutta en nyt vielä muuta kuin ihan niin kuin kokemusasiantuntijana. Tämä on ihan superhyvä. Kun mä oon ollut kassalla töissä, niin eräskin nainen niin kuin pysähtyi oikein ja sitten hän kattosi mun kasvoja ja sitten hän oli vaan, onpa sulla kaunis iho. Niin se on tän ansiosta. Tää tekee niin luonnollisen sen kuultavuuden. Yleensä melkein lutraan koko naaman tällä. Mä laitan vähän tonne ja tonne ja tänne ja tohon ja tohon ja tonne. Vähän tuonnekin. Ja nyt laitetaan sitä sinistä. Mutta enkö mä sanoin, että mä haluaisin sinisen silmämeikin. Ja mä ajattelin, että tällainen vähän punertava ripsiväri tulee korostaa aika hyvin tätä luomilukkia. Siltä kaipaa pikku rajaukset. Joo. Okei, tää on niin näyttävä. Ja sit vikana poskipunaa. Ja tietty mä teen huulet, mut mä haluan syödä junassa, joten mä teen ne sit ihan vasta vikana. Poskipuna tuo tän meikin eloon. Mä oon niin paljon jo keikkaillut, että musta tuntuu, että aina kun mulla on joku tämmönen esittävämpi tilaisuus, niin mä teen vähän niinku maskeerauksen itselleni. Mut tää on jotenkin tosi siisti. Mut kattokaa tätä. Sitten luen tän takin ja bootsit. Ja lähdetään.